No, tervetuloa tänne aurinkoiseen. Tennilää paalataan tänään ohran olkia tässä ja pistetään koneet tosta päälle ja sitten tosta kierroksia ja sitten ajetaan kahva-ajolla. Ja paalari on perässä ja ollaan valmiina menemään. Sitten lähdetään. Ja tässähän ei tarvitse nyt sitten mitään ihmetellä. Pistetään vauhtia. Nyt on 27 kilometriä tunnissa ja 29. Paali sieltä valmistuu. Noin. Tulee pieni mäki ja paali rupeaa olemaan valmis. Hidastetaan tohon noin ja sitten saadaan tosta kahvaa taatte ja automaattiverkotus. Otetaan kun verkotus on valmis ja sitten likataan vaan tosta luukku auki, luukku kiinni ja tosiaan tässä ei jalkoja tarvitse käyttää ollenkaan. On luukku kiinni ja kahva eteen ja taas mennään. Aika nopeasti. Tässä on karhotettu 2 Claas Dominator 78 työleveyttä yhteen ja 30 kilometriä tunnissa on ihan sopiva paalausvauhti. Siinä on vähän töyssyä ja on 32 vauhtia ja homma sujuu. No 8 metrin oljet aina tulee käytännössä kerralla. No ja taas on paali valmis, hidastetaan tuosta kahvalla ja verkotus lähtee käymään, otetaan ja tässä on tosiaan tässä kahvassa tällaiset nappulat, että tuosta kahva auki, luukku auki ja luukku kiinni. Sitten taas kahva eteen ja mennään, säädetään tästä vauhtia samalla. Aika helppoa hommaa, niin kuin pitää toimia. Joo, kiitoksia ajastanne ja hyvää päivää ja näkemistä.